Meidän esivanhempat kalastetti erikoisella tavalla. Järvelle lähtietti aika, konsulien pielvie oli sumu. Kuljetti hillakse, ei huuvettu, eikä ielepäin suoli kehuttu. Tietti, vesi kuundelou kaiken. Järvilöön isändäksi pidetti Ahti. Sanotti, kun hänellä kuulutti kalaparvet, syvät havvat, takai vedenalaiset polut. Ahti pidi järjestyksessä. Vesil ei suonut turhua meluta, heittiä roskua vede, hukata kalua huvintä, tai ottua enämpi kuin oli tarvis. Ahnehille Ahti peitti kalat, sekoitti verkot, ta nosti allut. Kaken tundi mierän ja kunnioitti järviä, sille hän avai omat vedenalaiset aittoi. Suoru kala pidetti hyväs. Valmistetti rannalla ja savustetti lepän savus. Stolan taka iloitti suoli, ta kiitetti Ahti. Kala ei ollut vaikus suolis. Se oli vien lahju. Ta vahnat sanotti, niin kauan kuin ihmini ottaa järves kiitoksenke, Ahti ei jätä häntä nälkään.